ja sit tuot Pärjäistä Abballe painissa. Pärjäisin. Mites Makvan? Kyllä Makvan. Niin Makvan jäi Sanakondaan. Daniel laittaa munasuojat. Mut se on sovittu nyt, niin syksyllä te otatte uusinnan. No niin, tervetuloa hei mun ensimmäiselle YouTube-videolle. Tää on tosiaan ihan mun ensimmäinen video ja tilatkaa mun kanava, niin pääsette seuraamaan mun elämää ja myös päästä näkemään eri ottelijoiden kanssa videoita. Tänään me haetaan ensimmäinen ottelija. Tänään on ehkä muutama ottelija videolla tulossa ja mä oon tosiaankin nyt hakenut mun vieraille vähän matkaevästä, energiajuomia, patukoita, vettä. Mä haluan, että tästä päivästä tulee hauskaa. Tulkaa mukaan. Me ollaan nyt Porvoossa ja tosiaankin mun ensimmäinen ottelija haetaan täältä. Grindhouse. Tää oli tosiaan PT Vatasen sali. Ja tosiaan tultiin hakemaan Suomen lupaavin painija ja vapaaottelija. Viktor Kasurinen. Mennään kattoo. No niin, moikka moi. Miten menee? Hyvin, mites sulla? Ihan hyvin. Hei, mä mikitään sut muuten. Noin. Kiva hei nähdä. On ihan mukava nähdä. Hei, näytäpä vähän sun saliin, missä sä treenaat. Joo, joutuu kävellä vähän matkaa, että päästään sinne salille sisälle. Niin sä treenaat täällä ihan joka päivä, eiks niin? Joo, melkein pari kertaa päivässä. Tää onkin tosi hieno. Joo, tässä on nyt tää niin sanottu aula, että tässä voi nyt ottaa rennosti. Ja... Niin täällä on PT Vatasen juomat löytyy ja... Joo, ja sitten tuolla on toisessa nurkassa PTV Labsin tuotteita ja vähän patukoita. Et... Niin patukoita ja jauhoja. Niin täällä on lapsillekin jotain näköjään. Mulla on sulle yllätys, että mihin me seuraavaksi mennään sitten. Pääseekö me molemmat sisään tästä? Joo, mä avaan sulle erikseen tämän. Miten sä aloitit tän sun uran muuten? Koska sä aloitit? Olit sä niinku painilla sen? No itse asiassa se alkoi niinku judolla joskus okei. 4-vuotiaana. Silloin mutsi sai mut mukaan tähän kamppailujuttuun. Ja Okei. sitä mä tein sit ehkä 10 vuotta. Mut sit mä aloin kasvaa, kun mä olin teini-iässä. Mulla ei ollut samankokoisia treenikavereita ja sit mun broidi oli aloittanut lukkopaini ja brassijutsun. Okei. Ne heitti mut mukaan siihen niitten ryhmään ja sit mä aloin painia ja sit se niinku vähän lähti. Ja, Niin siitä se lähti sitten. ja jossain vaiheessa mä vielä keksin aloittaa vapaa-ottelun. Niin koska sä aloitit tän vapaa-ottelun muuten? Nyt niinku maaliskuussa 2025. Ai se on niin tuore. Joo. Kenen kanssa, niin oliks Murtadan kanssa sitten ihan ensimmäinen tavallaan sun amatööriottelu? Ei, se oli mun toka matsi. Et mä otin 3 viikon jälkeen muistaakseni mun ekan matsin Semio Oiniin vastaan. Ja Niin Virossa vai? Ei, se oli kyllä Suomessa. Ai, se Mut oli Suomessa, okei. siitä ei mennyt montaa viikkoa, niin mä ottelin silloin Murtadan Ai vastaan. niin, ja sulla meni tosi hyvin se. Sun Joo. pitäis muuten ottaa uudelleen sitä vastaan. Mä veikkaan, että sä voittaisit Joo, sen mä nyt tein, tällä kertaa. mä tein itse asiassa call-out-videon Oikeesti? eilen Murtadalle. Okei, no niin Toivotaan, Murtada. Kasurinen ottaa sun seuraavan kerran varmaan. Lähiaikoina, eiks niin? Toivotaan. Mä uskon, että sä viet sen nyt tällä kertaa. 100%. Sori Murtada. Vau, mikä häkki. Hei, mennään kattoo tätä. Täällä sä sparraat sit usein. Joo, tää on kyllä. Se on hyvä, että tää on aika iso häkki, niin täällä mahtuu monta pari treenaa sit. Tuut sä tänne niinku yleensä aamulla vai illalla? Aamulla ja illalla. Aamulla ja illalla, Et joo. yleensä mä aloitan mun päivän sillä, että mä tuun tänne tekemään jonkun niinku voimatreenin tai Joo, nopeusvoimatreenin. Ja sit iltapäivällä on aina vapari tai nyrkkeilytreenit. Mut niin teet sä niinku tän lisäksi mitään muuta tällä hetkellä? En, pelkästään Niin treenaa. pelkästään tätä. Joo. Et sä tarvitset sponsoreita lisää ja Joo. telättämään Joo. itseäsi. Ja Onko kyllä se mä- vaikeeta ollut? On se kyllä nyt, kun mä viimeksi kun mulla oli matsi Virossa joskus kesän jälkeen, niin silloin mä päätin, että mä aion tehdä tätä niinku 100%. Niin kyllä se on ollut tietenkin rahallisesti vähän vaikeaa, mutta kyllä mä tiedän, että tässä selviää. Joo. Hei sponsorit muuten, jos haluatte lähteä tukemaan Viktorin matkaa, niin ottakaa häneen tai muuhun yhteyttä, niin hankitaan hänelle lisää sponsoreita. Kyllä, kiitos. Joo, mutta mun mielestä Suomessa pitäisi enemmän tulla niinku sponsoritukijoita teitä varten, koska jos tekin haluatte päästä tavallaan UFC:hen, tai mihin sä tähtäät? No kyllä mä sanoisin, että UFC tai ihan mikä vaan organisaatio maksaa parhaiten. Niin sähän oot niinku lukkopainija, eiks niin? Joo, tällä hetkellä lukkopainija. oot Suomen parhaita lukkopainijoita. No kyllä mä sanoisin, että mä kuuluin sinne niinku top-joukkoon. Okei, pärjäisitte Abballe painissa. Pärjäisin. Mites Makvan? Kyllä Makvan, niin Makvan jäi Sanakondaan. No niin, Abba ja Makvan, jos te haluatte, niin hän voi tulla testaa teitä. Jotain kumpi vie. Mä vien joka kerta. Viktor vie, hei. Mut hei, mites sun pystyottelu, niin kaipaat sä siinä ehkä vähän sparria? Joo, nyt mä oon kyllä siitä asti kun mä aloitin vapaa-ottelun, niin mä oon kyllä treenannut pelkästään pystyyn. Okei, niin Kun mä tiedän, että mä osaan jo painia, niin ei tarvii kun pystyis vaan kehittyä. Ja nyt mä oon vähän
meillä on suunnitelmia, että mä oon treenannut nyt Magan kanssa pystyyn. Magan kanssa, okei. Se on tosi hyvä. Joo. Mulla on itse asiassa sulle pieni yllätys tänään, eli mä en oo kertonutkaan, mitä me tullaan tekemään tänään, mutta mä vien sut Suomen parhaalle pystyottelijan luokse. Niin pääset vähän sparraamaan häntä ja sit sä voit opettaa sille vähän painiin. Katsotaan kumpi vie kummassakin. Miltä se kuulostaa? Tosi hyvältä, tosi hyvältä. Joo. Niin voidaan lähteä, hei. Me lähdetään nyt Turkuun, eli Daniel Forsberg odottaa meitä Turussa, niin sä pääset sen kanssa vähän sparraamaan. Se on kova juttu. No niin, mennään. Hei, täällä olisi vähän juotavaa sulle. No niin. Puhdistamo ei vielä sponssaa, mutta täällä on Celsius, puhdistamo, Coca-Colaa. Minkä sä haluat? Mä ottaa ton Celsiuksen. Okei. Sulla on vähän kaikenlaisia juomia täällä mukana. Joo, ja patukoita hei, saat syödä. Katsotaan hei, kauan meitä täältä menee tonne Turkuun. 2 tuntia 15 minuuttia. No niin, saman tien mä sotkin tänne. Eikö se ole vähän niinku tuo valkoinen paita? Joo, se on aina kun valkoinen huppari tai paita tai ihan mikä vaan, niin se tietenkin sotkee just silloin. Ootko muuten koskaan tavannut Danielia? En oo tavannut. Tai itse asiassa taisin nähdä sen silloin, kun te kävitte täällä Grindhousen avajaisissa, mutta mä en oo ikinä jutellut tai mitään Danielin kanssa. Sähän luulet, että me seurustellaan. Joo, niin mä luulen. Se on hauska, kun kaikki aina luulee, että me seurustellaan jonkun ottelijan kanssa, jos mä niin nyt hengaan tai oon tai teen jotain. Se on noita someteorioita. Mitä mä en tiedä, onko se siitä, kun mä oon nainen ja mä en tiedä, onko muita naisia, jotka tekee tätä samaa, mitä mä teen Suomessa. Niin se voi olla, että ei oo ketään ja sit jotenkin te näytätte niin, että te olisitte niin läheisiä, niin sit se on jotenkin... me ollaan tosi läheisiä kyllä. Niin, ihmisillä on varmaan vaikea ymmärtää se, että ihmiset voi olla kans ystäviä. Onko sulla mitään ennakkoluuloja Danielia kohtaan tai mitä sä... Oot sä edes jutellut sille ikinä? En oo jutellut ikinä sillä, mutta sen mä tiedän, että se on aika tosi kova pystyssä. Että... Se on tosi voimakas. Joo. Se on vähän hiljainen kaveri, mutta se on tosi hauska ja Danielilla on tosi hyvä huumorintaju. Se on kyllä hauska äijä. Se on kyllä kiva, että pääsee tutustumaan just uusiin ihmisiin ja uusiin kamppailu-urheilijoihin. Joo, ja mäkin haluan, että susta tulee niinku vielä parempi pystys, niin sen takia mä halusinkin, että sä pääset nyt vähän sparraa Danielin kanssa. Joo, se on hyvä. Niin sä haastoit taas eilen Murtadan vai oliko sulla joku TikTok-video vai mikä sulla oli? Joo, mä oon pitkään miettinyt sitä, että mä haluaisin otella Murtadaa vastaan uudestaan, kun musta tuntuu, että meillä jäi vähän epäselväksi, että kumpi on parempi. Kun se oli mä olin niin uusi vapauttelussa silloin, kun me oteltiin ekaa kertaa, niin mä en oikein osannut sääntöä vielä, niin mä nyt eilen sit julkaisin TikTokin siitä, että meillä on vähän epäselvät sävelet, että mä haluan otella häntä vastaan uudestaan. Niin vaparisäännöillä vai? Joo, vapauttelusäännöillä. Se olisi kyllä kova, jos me saatais Murtadan numero, niin voitais soittaa silleen ja nyt olla silleen, hei, lähet sä ottaa matsia. A few moments later. Moro! Moi Murtada! Tässä on Kasurinen ja Nilu. Murtada ihan silleen. Oot sä herännyt äsken vai? Siis ei, mutta mä oon vähän kipeä vähän sen takia. Ai sä oot kipeänä? Joo, Oi ei, paranemisia. kiitos. Me haluttais nähdä uusinta matsi. Murtada vs Victor. Joo, liian itsekin, mäkin haluan tämän matsia. Ai haluut? Joo. Mä järjestän teille matsin. Mä järjestän teille matsi, jos sä haluat ottaa Victoria vastaan uudelleen. Ei oo siitä halumisesta, mutta kyse on siitä milloin. Okei, koska sä olisit valmis ottaa? Haluatko sä ottaa nyt keväällä vai syksyllä? Ymmärrät sä, mä en vieläkin päässyt takas treenaan. Mä oon treenannut nyt melkein 3 kuukautta. Mä oon ollut vähän kipeänä koko ajan. Ja nytkin on kipeä vähän. No mut sit kun sä oot valmis ja oot treenannut, niin voidaan ottaa syksyllä teille ottelu vaikka. Se syksy voisi olla aika kova mun mielestä. Mitä mieltä Victor on? Joo, mä oon sitä mieltä, että no elokuussa, jos sä oot kunnossa, niin se olisi aika kova juttu. Me voidaan lyödä teille sopimukset kuntoon syksyllä. Mitä mieltä tässä 3 siis mutsia? Siis 3, miinus siis 3. Siis sekin käy mulle. Se olisi parempi. Sitten se on silloin, minä ei siinä olla sama painoisia. Ei meillä mitään painoeroa. Sitten silloin kaikki näinkin kuuluu parempi. No niin. Okei, no, mutta se on sovittu nyt, niin syksyllä te otatte uusinnan. No niin. Mä järjestän teille matsin. Parannemisia, hei. Joo, paranemisia. Oli kiva jutella. No niin. Noniin, moi moi. Moro. No mitä mieltä sä oot nyt tästä? Onko se hyvä, että jos sä ottat syksyllä matsin? Joo, kyllä mä oon nyt, kun aikaisemmin kun mä kysyin Murtadalta, olisiko ollut kesällä, niin silloin sanoin, että se ei halua otella mua vastaan. Niin. Mut nyt kun sanoit, että se ottelee mua vastaan, niin kyllä mä oon nyt vähän niinku fiiliksissä. No niin hyvä. Sehän vähän helpottaa, jos tiedät, siinä vähän niin kuin nainen tavallaan tai joku organisaatio siinä välissä, niin kun se sulle soitetaan, niin Joo, et sä voi kieltäytyä. Tai siis en mä tiedä. Kyllä mä uskon kanssa silloin, kun mä kysyin siltä, niin mulla oli ne
pari matsia, mitä mä olin hävinnyt, Niin. mulla ei ollut mitään näkyvyyttä siinä vaiheessa, niin totta kai ei se silloin ei se syötynyt mitään. Nyt sulla on hyvä näkyvyys. Mutta nyt mulla alkaa olla silleen pikkuhiljaa näkyvyyttä, niin nyt se on niinku hyvä, että se otti sen matsin vastaan. No niin, chatti, kattokaa. Hello, kumpaa moikataan? Moi. Moi. Mä annan sulle mikin muuten, kun kuvataan. No, nyt ei tarvitse panikoida niin paljon. Ajaks mä niin huonosti vai? Se oli vitsi. Enkä mä niin surkea kuski oo. Tänään päästään sparraa. Suomen paras pystyy. Mä vastaan sinä vai? Totta kai. Mä varmaan kuolisin. Mitäs kävis, jos te ottaisitte vaparimatsin, sinä vs Viktor, niin mitä siinä Daniel kävis? En tiedä. Mitäs mieltä Viktor on? Tämä on kyllä vaikea kysymys. Mutta eikö te ootte about saman painoisia? Mä en tiedä, paljon sä painat. 95. Paina enemmän kuin minä. Mä olen ottanut tässä vähän painoa. Ai niin joo. No pientä turvotusta. Niin sä olit nyt hetki mä olin kipeänä. mä olin niin pitkään kipeänä. No en oo tehnyt sit yhtään mitään, paitsi nyt vasta kun mä tossa viikon verran kerkesin niin jo treenaamaan. Didierkin peruttiin sun takia. Siis toi on kyllä. Apua. Mutta se oli hauska, kaikki kysyivät, että peruttiinko se Danielin takia. Mä sanoin, että en mä osaa sanoa yhtään. Mutta niinhän ne sanoi ainakin mun mielestä, että kun ei löytynyt vastustajaa sitten ilmeisesti Magalle. On se aika arvokas toi Daniel. Mitäs sä oot puuhaillut nyt, kun sä oot ollut kipeänä? En yhtään mitään, pelannut tietokoneet ja Oikeesti, mitä sä oot ympyrää. pelannut tietokoneella? Pääasiassa Dotaa tai sit Xboxin Battlefieldin. Et kumminkaan Robloxia. No mä oon kattonut, kun Robloxia pelataan. Mun muksut pelaa Robloxia ja Minecraftia, mitä näitä nyt on. Ai pelaa. Meneekö sullakin niihin rahaa? Mun kaikki rahat Ei. menee mun pojan Roblox-lahjakortteihin. Ei, sen takia mä oon ottanut pois mun pankkikortin sieltä, koska yhdessä vaiheessa meni. Ai rahaas niihin. Jep. Joo, se ei oo kyllä ihan kiva. Ja sit sä olit EM-kisoissa. Joo. Miten siellä meni? Kerropa chatille. No siellä meni ihan ok, mut sit yksi vastustaja skippasi ja eka vastustaja, no se skippasi kans kesken ottelua. Pelkäskö se sua jotenkin? No jotain semmoista. Henkinen selkäranka siinä napsahti, niin se ainakin itse sanoi. Silloin oli se valmentajat sanonut, että mä olen niin vanha ukkeli, että käy päällä vaan niinku, tai silleen, oo aggressiivinen. Ja no sit se yritti sitä temppua, mutta ei se sit toiminut. Lakasin vaan lattiaa. Eli periaatteessa sulla oli siellä siis ihan vaan muutama matsi. Yksi ottelu, mikä kesti minuutin. Ja me katsottiin se. Se oli kyllä nopea matsi. Kauhea vaiva mennä sinne ja sit oot minuutin kehässä. Vitu siisti. Harmittaako sua nyt, kun toi sun ja Magan matsi peruuntui? No kyllä se harmittaa aina. Mutta te voitte vielä ottaa. Maga ainakin sanoi, että se on ihan valmis ottaa sun tittelin, Suomen parhaan pystyottelijan tittelin pois. Terveisiä Magalle. Mutta jos sä olisit ollut terve ja kaikki olisi mennyt hyvin, niin mitä siinä matsissa olisi käynyt? No mä olisin voittanut. Miten mieltä Viktor? Kyllä mä sanoisin, että Daniel olisi sen voittanut ehkä just kun se voitti sen teidän edellisen matsin myös. Niin oot sä Daniel paininut paljon nyt? Tai ylipäätään? Ei mä nyt oo. Kyllä mä tossa yhdessä vaiheessa kävin aika paljon tuolla FFK treenaamassa vapariin, mutta Eikö sä ottanut yhden vaparimatsinkin? otin SM-kisoissa. No mitä siinä kävi? No se kuristi mut se vastustaja. Mitäs muutakaan? Ai, alkoiko se matsi sille, että se otti heti sut niinku matolle? No ei ihan heti, mutta aika pian. Aika pian. Jep. Painijoilla on etu. No joo, jos ei toinen osaa yhtään pistää vastaan. Siis kyllä mä mun mielestä osaan pistää vastaan, mutta en mä tiedä. No se nähdään tänään niin, sitten. mä sit kaaduin vaan jotenkin. Siinä mä sit vaan. Hei, kenen kuva tässä on? Oot sä tässä vai? No se on minä. Oikeesti, onpa hieno kuva. Sä oot päässyt niinku tavallaan tähän salin kuvaan. Oliko siellä joku sun vyökin? No noi on omia pöitä. Oikeesti? Ei oo mun pöitä. Ai jaa. Tuolla on mun vyö, kun mä olen voittanut ton. Minkä näistä? Se on mun maailmanmestaruusvyö. Ai se on maailmanmestaruus. Vau, hienoa. Maailmanmestaruusvyö. Iso kunnia Danielille. Ois se nyt vähän niinku lämmittelyä. Vähän lämmittelyä. Joo, lämmittelyistä mun täytyy korjata mun munarit. Miten sä yleensä lämmittelet? Mä varjonyrkkeilen, sit mä vähän venyttelen ja sit mä teen jotain, että vähän sykkeet nousee. Ja Ja vähän lämpenee paikat. Mites Kasurinen yleensä lämmittelee? Mä en tiedä, vähän veivaan. Vähän veivaat. Daniel laittaa munasuojat. Niitäkin pääsee vähän näkee videolle, että millaiset ne on ja miten ne laitetaan kiinni. Onks Kasurinen sulla? Sulla ei ole munasuojia vai? Ei ne valitettavasti ilman. Ne jäi kotiin vähän lepää.
Pitää vaan varoa, että Daniel ei nyt potki. Älä sit potki kasurista munille, sillä ei oo munasuojia. Kasurisella ei ole vielä mukuloi, niin ei viitti. Ei viiti. Yleensä potkin aika vähän munia, mutta vahinko ei sattu. Vai? Se on varmaan just silloin, kun niitä munareja ei ole, niin sit tulee suora polvi sinne. Kasurinen haluaa vielä lapsia kumminkin. Haluut sä? Joo, älä please. Oikein sinne alas. Noniin, se oli siinä. Nyt on... Otit sä pois? Otit sä pois ne vai? No, en mä tykkää niitä koko aika pitää. Se menee kuitenkin... Enpä tiedä, miksi toi naurattaa niin paljon. Sinne jäi. Meillä tuli pieni kofeiinilasku Victorin kanssa. Joo, meillä on joku 400 milligrammaa kofeiiniä matkaa tänne. Nyt alkaa... Mut hei, nyt lähdetään sparraan. Me odotetaan, Daniel on koko ajan hävinnyt jonnekin. Mä en tiedä, mitä se tekee. Niin, noi vaparihanskathan on aika pienet. Ne on tosi pienet. No niin, aletaanko me nyt sparraa, Daniel? Mä tuun sit vähän niinku tuomariksi. Pitäähän teidän alkaa sparraa. Mennäänkö me minne? Mennäänkö me tohon? Ollaanko me kehässä vai ollaanko me tuolla? Mennäänkö me kehää? Niin, me voidaan olla kehään. tuossa käässäkin. No niin, Tosiaan ottakaa hanskat jengi pyörii. käteen. Ja tänään me ei potkita tosiaan Victorilla jalka kipeänä, niin pari viikkoa ei saa rasittaa jalkaa, niin kunnioitetaan sitä. 5 vai 3 minuuttia? 3 minuuttia, eiks niin? Te saatte päättää. Nyt me aloitetaan. No niin, aloitelkaa. Vitsi, tätä mä oon odottanut. Tämän mä aina halunnut nähdä. Tässä vaan. Se olisi lähtö. Kato, ihmiset jää tuijottaa, kun niitä kiinnostaa nähdä. Katsotaan, kumpi vie. Potkuja ei nähdä, mutta... Oi. Siinä tulee Victorin paini jo heti. Siinä se Daniel kaatuu. Ei se kaadukaan niin helposti, Victor, vai? Ei kaadu, ei. Eikö? Nyt meni mikki. Mä katsoin, meni toi hammassuojat. Mikki potkittiin. Pärjääkö Daniel Victor? Pystys. Minuutti 7. Kameramieskin meni alle. Oi. Eikö Victor tai Daniel kaadu vai? Eikö Daniel kaadu? Me haluttais nähdä kuristus. Oo. Victor on yllättynyt. Kyllä pojat on hengästynyt. Aika. Oliks rankkaa? On se rankkaa. Oikeesti? Olisiko vielä yksi erä? Eikö se yhtä nopeasti mennyt maahan kuin Maga? Daniel. Eihän Daniel käynyt vielä maassa. Eikö? Ei. Molemmat pojat on ollut kipeinä. Se on vaan selitys. Eikö se ole aina selitys? Oho! Hiki ja nuha, kun räkä lentää. Höpö. Räkä lentää, no niin. Kyllä se Daniel osaa painia.
Ei tää on helppoa. Oi, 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 oi. Oi! Mä oon ihan yllättynyt kyllä. Pitäisikö sun Daniel aloittaa se vapari? Hyvä oli. Sä osaat painia, Daniel. Eikö osaa? Hyvä. Mitä kävi? Ilmapia. Oikeesti. Onks kaikki hyvin, Viktor? Jäi mä maksiin. Amputaanko sun verta jostain? On sun vähän yksivarallinen. No niin. Tää oli tässä. Menikö sä oikeesti ilmat pihalle? Daniel 1, Kasurinen 0. Hei, mistä sä vuodat? Mä en tiedä. Tarvitsetko paperia? En mä tarvitse. Yli sit. Eikö se erä vielä? Eiks niin? Ei vittu mitenkään luottaisi. Älä viiti. Hyvin sä vedit. Sä osaat kyllä painia. No osaan mä nyt perusjuttuja. Perusjuttuja on tullut veivattu. Pärjäsit mä Danielille painissa? En. En mä pärjää. Au! Hoi! Tää tappais mut varmaan. Ja sit tuot Sä nipistet. Se on niinku, tiiätsä, sulla on voima, mulla on kylsietu. Sitten nyppäse taaksepäin. Nyppäse taaksepäin. Oh, tää oli vähän tämmönen yllätys. Miksi sä nauraat? On niin raskasta. Jatkuuko? Mä tuolla niin jumistas, kun niska menee niin pehmeäksi tosta. Sulla on hyvä matkua. Tulee. Mut tulee aina hyvää matskua. Ainakin mä uskon, että tää on ihan hyvä, viihdyttävää. Onks sulla tässä verta vai? Saattaa olla. Naamioväri. Oi. Naamioväri. Tykkäätkö sä verestä? Meille on niin outo kysymys. Raudan tuoksu ilmassa on aina vähän hyvä. Oikeesti? Luo fiilistä. Sä oot Daniel ottanut paljon nyrkkiä, ainakin yhden matsin. Niin, yhden kerran. Haluaisitko ottaa lisää niitä? Haluaisin. Se olisi vitusisti. Seuraavaksi mennään ehkä ottaa. Niin. Täytyy löytää joku, en mä tiedä onko se missä edes on loppujen lopuksi kiinni, että miksi niitä ei Suomessa ole. Tai miksi niitä ei nyt järjestetä. En mä usko, että on suoraan laki, mikä kieltää ton tyylisen niin urheilutapahtumat. Ehkä joku päivä me järjestetään kahdestaan. Mä en tiedä mistä sit onkin, onko se siitä vaan kiinni, ettei liitot niin halua olla tommosessa mukaan vai mikä se on. Kun en mä nyt tarkoita mitään semmoista katutappelumeininkiä, mitä tuo netissä paljon pyörii, vaan ihan just niin kuin nyrkkeilyä, mutta paljon nyrkeillä. Noniin, Silleen sivistynyt, mutta ilman hanskoilla. Mä oon enemmän innoissani kuin nää. Mä menen vähän sivuun. Mua alkaa vähän pelottaa olla täällä. Nyt ainakin testo on täällä, jos ei muuta. Nyt Viktorin pitää näyttää Danielille. Oi. Me halutaan nähdä Viktor kuristus tänään. Ensi kerran pitää ottaa Maga mukaan tähän sparriin. Maga. Pelottaa. 48 sekkaa, antakaa parasta. Viisi sekkaa. Siinä. Huhhuh. Onks voittajafiilis? No tänään ei ole ehkä ihan voittajafiilis. Niin, sä oot ollut niin pitkään kipeänä. Joo, Mutta eikö se ole hyvä sparikaveri, Daniel? Ei se ihan helposti kaadu. Te olette molemmat vasureita. Mäkin oon vasuri. 3 vasuria, hei.
Onko se outoa niinku otella vasuria vastaan? Joo, kun mä oon aina tottunut, että porukka seisoo vasen jalka eessä. Niin joo, se on oikee. Vaikka mä ite on niinku vasuri. Niin, mutta se ei ole itse oikea vai vasen? Joo, oikein jalka Oikea, eessä. joo. Vaikuttaako se jotenkin? Vaikuttaa. No joo, on se, jos se toistepäin. Niin, Ja toinen jalka eessä. tää. Niin, kun on tottunut. Niin, että sä otat sen Kaikki tosta. nää sisäpotkut Niin, nää. joo, nää on tälleen joo. Niin. Kiitos Daniel, että saatiin tulla tänne sun kotisalille ja Ei saatiin mitään, sparraa tämmönen. sunkaan. Ja tää onko hieno sali? Hieno sali. Hyvä ja Onko hieno. tänne tullut paljon jengiä nyt On tullut, treenaa? Paljon Kyllä tänne tää on niinku- lisääntynyt En treenaa? mä osaa, mutta on se varmaan puolet enemmän, mitä oli silloin niinku vanhaa salia. Täällä on niin. niin paljon enemmän tilaa, että täällä mahtuukin porukkaa treenaamaan. Hei, minne mennään syömään? Mä haluaisin viedä teidät syömään. Kiitokseksi, kun ootte ollut mun videolla tänään. Kiitos pojat. Perus Turku on Hesburgeri. Onko täällä oikeasti Hese ainoa mesta, missä voi syödä? Niin todella. Hei, mulla olisi ehdotus. Mennään joko sinne Fontana Cafe, mitä mä ehdotin, semmonen missä saa niinku pastaa. Eikö se ole kiva mesta? Ja sä ehdotit jotain intialaista. Kumpaa sä haluat, Viktor? No mikä se pastapaikka oli? Mä en ole ikinä syönyt intialaista, niin mä en tiedä mitä mä fiilaan. Hää? Et sä oikeesti koskaan ole syönyt? Mennään intialaisen. Hää? Oikeesti? Joo, Uskallat sä Kasulinen tulla intialaiseen? en mä tiedä. Siellä ei tehdä sitä sillä lailla, kun niissä intialaisissa videoissa. Joo, mä toivon, että ei. persvakoja laittaa sit siihen lautaseen tai miten ne nyt ikinä No, et tekee. ne ei astu siellä niinku ruoan päälle jaloilla. Ei, että toi on ihan top tier ravintola tää. No intialaiseen mennään sitten, eiks niin? Käy mulle. Mä haluan, että Viktor pääsee testaamaan naanleipää. Se on sika hyvää dippaa siihen ruokaa. Eikö sä koskaan dipannut mitään leipää ruokaa? Mä en oo mitään leipää dipannut enää. Tänään pääsit dippaa leipää vähän ruokaa. Mä oon tosi innoissa, että pääsee. Mä en tiedä, kuulostuiko toi vähän hurjalta. Jippi. Ja tässä se on. Ai tässä se on. Joo, Delhi Berberi. Eikö No mikä niin. se on? Derberi. Jos meillä Eikö tulee Derberi? vatsatauti, niin se on sun syy. Se on mun syy. No niin, te olette päättänyt mitä tilatte. Otaks te butter chickenia vai? Joo, mä otan sen. Joo. Butter chicken. Mitä se Daniel ottaa? Goa mango chicken. Täällä on Vai sika mikä kuuma, on? kun täällä on tää patteri. Naisilla muutenkin tää hormonitoiminta on tämmönen. Sä istut se patterin päällä. Välillä on kuuma, välillä on kylmä. Vähän sama kuin meidän päässä. Et välillä me ollaan hyvän tuulisia ja välillä me ollaan pahan tuulisia, eiks niin? Välillä me ollaan sekopäitä. Mä otin semmosen, missä on pinaattia, tuorejuustoa. Se on vege. Mun sisko on vege, niin mä nyt haluan yllättää hänet tässä videossa. Et sisko ei tilannut kanaa eikä lihaa. Pelastaa maapallo. Okei. Oliko sun mielestä Daniel millainen painija? Kyllä se parempi kuin Maga oli. Oikeesti? Ainakin Oho. sillä nopeasti, kun pääsi kokeilemaan. Niin, ja siis tää tuli yllätyksenä mulle, että sä ootkin oikeesti ihan ok painija. No tommonen peruspaine on ok, en mä mitään lukkopainia. Mut sä oot kumminkin vahva. Sille, eikö se oo? Daniel on vahva. Niin, no eikä se pelkästään siitä oo kiinni. Mut kyllä voimalla pärjää. Voimalla pärjää, joo. Sä oot silleen, sulla on tosi hyvä se voima. Niin kun sä kestät yllättävän hyvin niin kuin iskuja ja... Se on vaan tyhmästä päästä kärsii. Yrittäis väistellä, mut sit eikä olla silleen vaan ottaa suuhun. Niin joo. Mut sä voisit ehkä ottaa vaparimatsei. No voisin ottaa jo. Hei, organisaatiot, jotka katsotte tän, niin hän voisi ehkä seuraavaksi ottaa vaparin matsin. Teidän manageri. Ottaisit sä, jos sä saisit 100 tonnia, niin mun nimen tähän sun naamalle. No en mä tosta silmäkulmassa, kun alkuun puhuttiin, että jos mä ottaisin jonnekin pakaran, niin sen mä voisin kyllä. Mut tähän 100 No tonnia. ei niinku, siis ihan sama mikä, mutta niinku se, että mä ottaisin tatuoinnin naamaan, niin se on aika iso juttu. Et en mä tiedä. Okei, miljoonasta. 1 milli. No niin, kyllä mä sit ottaisin. Okei. Se on jo sit sen verran paljon rahaa. Siinä sit jo tekeekin ottaa. Paljon sä ottaisit pyllyä mun nimen? Siis joku 5 tonnia? No se 100 tonnia on siellä. 100 tonnia se on, joo. Jos joku haluaa lahjoittaa Danille sen verran, että se ottaa, niin tänne vaan rahat. Hei, mä haluan nähdä nyt, kun Viktor maistaa ensimmäistä kertaa butter chickenia. Katsotaan, onko se parempaa kuin normaali kana ja riisi. Niin, hunaja marinoitu. Kana ja riisi. Hunaja ja marinoitu. Ai niin, meillä nyt on niinku yhteinen riisi. No, onpa hyvän näköistä ruokaa. Onko tää niinku se butter chicken? Oh. Onko sulla joku jogurtti vai? Siis se on se raitakastike, kyllä sitä saa muutkin ottaa. Sen takia se riisi. Raitakastike. Niin, en mä siis tiedä mitä se on, mutta mä tiedän, että se on hyvän makuista. Se on sama mitä se dippaa. Leipää. No. Vaikka leipääkin. Helsingissä ainakin aika usein tulee semmonen niinku lautanen, iso lautanen. Sitten siellä on riisiä, sitten siellä on jogurttia, kastikeita, se kana. Täällä Turussa se on niinku, ehkä tää on vähän hienompi intialainen. Niin, en mä sitä osaa sanoa, mutta Mitä mieltä kameramies on? Et eikö se ole hienon näköinen tää? Kyllä Danieliin voi luottaa näköjään. niin ei kukaan ole vielä edes Aloittaa. maistanut, niin älkää nyt sanoko. Vähän vaan niinku pöydästä loppuu tilaa, että muuten heijäs.
Nam nam. Hei, hyvää ruokahalua. Kiitos samoin. Hei, Viktor saa maistaa nyt, että me saadaan videoille, niin Ota siitä. meidän kameramieskin pääsee sitten syömään. Kohta mä sotken, täällä on riisi. Ei se haittaa. Heitä sitä ympäri. Mä sotken ainakin meinaa joka kerta. Oi joo, ja dippaat leipää. Toi on niin hyvää toi leipä. Mä otan sulle Viktor ihan vähän tätä Danielin kastike. Varastetaan Danielin. Danielin Hei, ei saa olla kaksimielisiä. Voi teitä, pojat. Me ollaan yhtä perhettä. Me ollaan yhtä perhettä. Mulla on tämmöstä pinaatti tuorejuustoa. Tää oli mun siskoa varten. Mä haluan näyttää, että mä yritän olla välillä vihreä. Niin pitääkö tätä nyt niinku sillä Nyt sä dippaat sen leivän. repit tästä joku? Joo. Tappala on hyvin. Mun pitäis viedä sut jonnekin, tiedätkö, Iraniin tai Palestiinaan tai jonnekin viikoksi. Niin, sit mä täytän tän Dippaa se leipä. dippaa vaan. Laita jukurttia vähän ja vähän tuohon kastikkeeseen. Noin, dippaa. Laita suuhun. Onks hyvää? On tää yllättävän hyvä. Maista kanaa. Joo, maista kanaa. Samaan aikaan. Mä syön lusikalla. Just näin. Tosi hyvää. Ai vitsi, tää on tullinen muuten. Sä pyyhdit. Niin, mä olen unohtanut. Ihan sika hyvää. Tää oli kova. Onko? Oikeesti, sä alat tykkää. On hyvä. Hyvä. No niin. Kiitos Daniel tästä vinkistä. Tää tää on ehkä paras intialainen, missä mä oon käynyt Suomessa. Eli kaikki joka Turussa, kerta tänne asti tulemaan, kun haluaa Intialle. Jos tuutte käymään, niin tulkaa tänne. Tää on Delhi mikä? Darbar. Darbar varmaan lausutaan oikein. Hei, kiitos, että katsoitte mun videon. Seuraava tulee pian ja mä lupaan seuraava video. Mä teen siitä niin hauskan, että te nautitte. Me päästään ehkä vähän ampuu ja enempää mä en kerro. Nähdään siellä hei ja kiitos, että tilaatte mun kanavaa ja kiitos, että katsoitte tämän videon. Rakkautta paljon teille ja siunausta.